Hyvää huomenta. Tervetuloa tähän uudelle YouTube-videolle. Muista pistää tää kanava tilaukseen ja tykkäystä tälle videolle. Tänään pääsette seuraamaan meidän päivää. Tänään on... Mikäs päivä on? Maanantai. Kello on 11 ja me herättiin äsken. Tänään on tosi paljon tekemistä, koska meillä on kaikkea podcast-juttuja. Isak, onko sinä lintuja? Hei! Onko? Sinä on niiden huomenta. Tuliko nekin aamupalalle? Häh? Aamupuuroa. Mä kävin eilen ostaa kukkia kotiin. Mä ostan nykyisin lähes aina, kun mä käyn kaupassa, niin kukkia. Koska Rita tykkää näistä ihan älyttömästi. Moni ihminen tuli varoittamaan muuten mua, että ja kuusi tulee rapistumaan, että joudutte ostaa, kun hakee uuden. Mutta siis tää ei ole yhtään rapistunut. Tää on pysynyt tosi hyvässä kunnossa. Ei ole niinku ollenkaan, ei olla imuroitu edes kertaakaan. Siis niinku silleen niitä havuneuvoja tässä ympäriltä vaan tarkoituksellisesti. Oli pakko tulla ulos raikkaamaan raitista ilmaa, että jotenkin aivot herää, koska tänään olisi niin paljon tekemistä, niin pitäisi olla niinku skarppina. Että mä aina kun mulla on semmonen päivä, että tuntuu, että nyt on paljon tekemistä, niin mä lähden ulos ja mietin ihan rauhassa. Oho. Niin mä mietin aina ulkona ihan rauhassa niin päivän kulkua ja asioita ja sitten menen sisälle ja sitten rupean paiskimaan duunia. Tää on tämmönen mun metodi ja vinkki muillekin siellä ruudun toisella puolella. Sulla on joku rankka opiskelujuttu tulossa tai tän tyyppinen, niin menee vaan ulos ja on hetken siellä, niin rupee hommat luistamaan. Mutta oli mulla myös asiaakin, semmonen ehkä vähän isompi juttu, mikä tulee muuttumaan mulla ja Ritalla. Tulevaisuutta ajatellen tosi isosti ja tää on tosi iso muutos myös meille omalta tavallaan, iso juttu. Mä en tiedä, onko tää teille. Me tullaan Ritan kanssa muuttamaan meidän podcast niin kuin konseptina. Ei kokonaan, mutta tullaan muuttamaan tosi paljon. Tehdään siis isoja muutoksia podcastin puolelle ja vaihdetaan meidän kaikki nimet siellä podcastin puolella ja kuvat. Siis tietysti kaikki, että me ei enää tehdä samantyyppisistä aiheista podcasteja. Me ruvetaan jatkossa tekemään aiheista kuin perhe-elämä podcasteja. Mä tiedän, että monen mielestä saattaa kuulostaa tosi tyyliseltä, mutta tässä oli taustalla sellainen juttu, että me mietittiin, että tämä ei tunnu hyvältä tehdä omasta elämästä, vaan niin kuin henkilökohtaisista asioista tämmöisiä jaksoja. Meillä onkin jäänyt monia viikkoja sen takia väliin, koska musta ei ole siis tuntunut lähinnä ehkä hyvältä. Ja sit me ollaan ruvettu miettimään, no mitä me voidaan sitten tehdä vaihtoehtoisesti tämän asian tilalle. Niin eilen sit me mietittiin tosi pitkään, me oltiin vaan silleen hetkinen, että mä itse kuunnella aina perhe-arkielämä podcastia tai perheeseen liittyviä podcasteja, semmosia kasvatuksia ja lapsia ja tän tyyppisiä, niin me ajateltiin, että miksi me ei alettaisi tekemään, koska meitä kiinnostaa se aihe ja me eletään sitä asiaa niinku joka päivä tässä ja me niinku tehdään sitä joka päivä, että kasvatetaan lapsia ja opitaan kokea itsekin uutta joka päivä. Mä en nyt sano sitä, että kaikki meidän podijaksot liikkuu vaan sen perhearjen ympärillä, vaan siis mä halutaan semmoista rennompaa juttelua ja chillimpää. Ja tiedätkö semmoista niinku, että sit paistuu läpi semmonen, että sitä on ollut mukava äänittää myös meillä. Mut sellainen muutos on tulossa, käykää tsekkaamassa, tossa lukee nimi, käykää tsekkaa se podista, Spotifysta ja tänään. Eli just nyt, kun te katsotte tätä videoa, niin ensimmäinen jakso on jo ulkona Spotifyssa ja Google Podcastissa, niin käykää kuuntelemassa meidän uusi podcast-jakso. Kommentoi alas, että aiotko mennä kuuntelemaan. Me ollaan superkiitollisia, jos menisit kuuntelemaan ja tulisit kertoa meille mielipiteesi. Me otettiin tässä Brunon kanssa IG-kuvia muutama, jos joskus tarvii. Tuli hyviä kuvia. Moikka ja tervetuloa tähän uudelle YouTube-videolle.
Tää onkin jännä aihe, koska me ei olla ennen tehty tän tyyppisiä videoita. Mä rupesin kuvaa TikTokiin liveä. Tanssi vähän edes. Nuku hyvin, rakas. Mikä kunta? Mun pitää käydä tänään viemässä tämmönen iso kasa paketteja postiin ja lähettää niitä. Tai siis lähettää ne, siis mun pitää lähettää ne mun TikTok-arvonta oli joskus, niin niille voittajille paketit. Nyt voitais unboxata tämmösiä vauvatuotteita vähän, mitä en oo kerennyt millään unboxata vielä, niin nyt ajattelin tosi hyvä hetki. Unikin niin tietyväisenä siinä vieressä kattelee. Okei, tää on tämmönen. Okei, mulla on pikku palapelin kokoaminen tässä. Mä en toki tiedä. Mä heitin tyyliin se ohje jo roustiksi. Mä en tiedä missä se ohjekirja. Mä oon käynyt nuo läpi 3 kertaa. Siellä ei oo. Eikö tässä vaan ollut ohjetta mukana? Tässä on joku tällainen, mutta en mä tästä... Tää nyt ei kerro mitään mulle, miten tää niinku rakennetaan. Siis tää on yksi katastrofi koota tätä kasaan. Ja... Oho. Koska tässä on semmoinen metsätila, joka me halutaan ostaa sille. Pidin just TikTok-liveä 45 minuuttia ja... Mä nukutin kaikki lapset sillä aikaa. Ensimmäistä kertaa, kun pidän liveä niin kuin yksinään. Omitu. Mä lähden siis nytten autokumpuun, käyn hakemaan jotenkin pizzan ja sitten vien 5 pakettia postiin yhdestä arvonnasta, mitä pidi joskus, niin pitää käydä heittää postiin ne. Mä sain kaikki paketit lähetettyä, kaikki on sen osalta ok, mutta siis tässä on tosi nolo juttu vaan se, että kun me naputeltiin noita lukuja tonne postin tauluun, tai se myyjä naputteli, niin niistä suuri osa niistä postinumeroista oli väärin, mitä mulla oli ilmoitettu. Niin mä toivon nyt, että ne ihmiset, jotka kuuluu saada noi paketit, niin ne saa ne niinku omaan kaupunkiin eikä mene minnekään muualle. Mut mä en voi sille oikeesti mitään, kun en mä voi siinä kassalla niinku ruveta laittelee ihmisille viestiä, että hei, et onko tää nyt mikä, ja niin poispäin. Maksoi 50 toi pakettien lähetys. Mä en edes muista, että se on niin kallista, mutta... Se haittaa, mutta joutuu lähetä tietse niin monta, 5 eri pikkupakettia. Nyt vaan odotellaan hetki pizzaan. Oh yeah. Kello on 16.25. Home sweet home. Mä tein just ruokaa, pataattia ja kanaa. Jaakob, mä en muista yhtä, että Jaakob käy pizzaa hakemaan, mutta syönpää sitten itse. Tää on herkku. Söi se tos leipää. Ja Bronski kiikkuu siellä. Hän heräs äsken. Nyt tässä on kuvat lähtee. Jos haluatte hyvän vaihtoehdon perunalle, joka on mun mielestä sillä aika tylsä, kun se ei maistu yhtään millekään, niin bataatti käy kaikkeen ihan samaa ruokaa ja mun mielestä niin super paljon parempaa. Kansi testata. Käykää muuten ottaa meidän podcastin Instagram-haltuun, sen nimi on Landella Podcast. Olisi tosi kiva, jos kaikki kävisitte ottaa sen haltuun. Uunin lämmitykseen. Saadaan lämpöä taloon. Ai että. Thank you.
Rita leikkaa tällä Brunon kynsiä ja Isak leikkii tamponeen. Hei, taasko sä oot käynyt ne hakkeet sieltä? Mä en ymmärrä, miksi et laitan tän ylös jonnekin? Niitä löytyy välillä vessapöntöstä ja ihan mistä sattuu. Mä rupesin katsoa jotain YouTube-videoita, jos mä oon sairaan väsynyt. Kello vasta 7. Mä ei pysy silmät ees auki. Pikku Fortnite-pelit. Onks komea siellä peilissä? Sinä itse, Isak, näet siellä. Miks on komea poika? Sä oot kyllä komea poika. Tää someduuni on aina tämmöstä aerotroppaamista ja tiedostojen siirtelyä ja kuvien siirtelyä ja videoiden siirtelyä ja se on aina tällaista. Ja sitten tietenkin tämmöstä valojen rämpäämistä. Nyt on iltapalan aika Isikilla. Täällä oli äsken tuplavaipan vaihto. He vaihan molemmilta vaipaa Bruno vaan puklas kaikki maidot ulos, mitä se niin kuin joi äsken. Niistä oksennusta oli joka paikassa, niin nyt pitää ruveta laittaa vaatteita, iltavaatteita päälle molemmille. Täällä vaipaa. Iisa kyllä on lopussa vähän vaipat, pitäkö josta lisää. Ja Brunolle vaippa. Yhä puvut pitää molemmille etsiä täältä. Isäkillä ei edes taida olla puhtaana mitään. Täällä on puhtaana. Tällainen Isäkillä, tää on kiva. Ja Brunalle sitten tällainen muumi kanssa. Isäk on valmis yöpuvulle. Ja Brunakin on puettu jo päälle. Reipas poika, tai reipas pojat. Mitä, katot se suora kamera? Kuka siellä oikein kattoo mua, niinkö? Kiitos kaikille, jotka olitte tässä meidän päivässä mukana. Mä lopetan tämän videon tähän, koska mä oon itse tosi väsynyt ja lapsetkin rupeaa olla aika väsyneet. Me mennään kaikki nukkuun, Rita on vielä kuntosalilla. Mutta muistakaa pistää tää kanava tilaukseen ja tykkää sitä videolle. Ja käykää kuuntelemassa se meidän podcasti, se löytyy Landella podcast nimellä Spotifysta. Se on moi moi!